Manuaaliterapeuttien vastaanotolle voi useasti saapua ihmisiä, joilla on esimerkiksi vatsavaivoja tai hengitystyöinfektioiden jälkeisiä vaivoja. Eli sisäelimet useasti on mukana siinä ihmisen hyvinvoinnissa ja vaikuttaa siihen tosi paljon. Tänään minulla on haastateltavana osteopaatti Laura Koskinen, joka käyttää työssään paljon myös viskeraalitekniikoita. Tervetuloa, Laura. No moi moi. Laura, sinä olet ammatiltasi osteopaatti, sen lisäksi olet koulutettu hieroja ja sinulla on taustalla monia muita eri myös manuaaliterapian täydentäviä koulutuksia. Niin mikä saa sinut, miksi sä käytät viskeraalimanipulaatiotekniikoita sun vastaanotolla? No syy on itse asiassa tosi yksinkertainen, koska nämä tekniikat on niin tehokkaita. Eli vastaanotolle tulee monenkirjavaa asiakaskuntaa, jolla niin kuin vaikka se pääasiallinen vastaanotolle tulon syy olisi vaikka niskakipu, niin siihen saattaakin liittyä sitten muita tekijöitä, että esimerkiksi keuhkojen alueen ongelmat voi helposti ne heijastua niskaan ja hartioihin tai että alaselän vaivoissa voi ollakin merkittävänä tekijänä syy vaikka ummetus tai ärtyvä suoli. Ja esimerkiksi ärtyvää suolta on nykyään niin paljon, että viimeisin tämmöinen artikkeli, jonka luin, niin arvioi, että noin joka 8. suomalaisella työikäisellä ihmisellä on ärtyvän suolen oireyhtymään sopivia oireita. Eli valtavan yleisiä nämä erilaiset vatsavaivat ja sisäelinperäiset vaivat. Ja se, että näillä tekniikoilla niin olen pystynyt auttamaan tosi monenlaisissa vaivoissa. Ja tosiaan, että nämä tekniikat on myös tosi testattuja, eli ne on niin kuin paljon testattu ennen kuin ne päätyy näihin kurssimateriaaleihin. Ja sen lisäksi ne on tosi turvallisia, myös kivuttomia, ei ole epämiellyttäviä asiakkaalle. Eli kaiken puolin hyviä tekniikoita. Joka 8, eli se on kyllä tosi paljon. Ja tuosta testaamisesta, Paranin tekniikat, osahan niistä on jo niin kuin yli 35 vuotta vanhoja, eli ne on ollut kyllä tosi kauan käytössä. Mutta minkälaisissa tilanteissa se käytät tai tiedät, että jos ajatellaan nyt vaikka sitä niskakipua, niin onko se sitten joku lamppu, mikä syttyy sun pään päällä, että nyt alankin käyttää noita Mm. VM-tekniikoita vai mikä sut saa valitsemaan sen, että no nyt tähän vaivaan liittyykin myös joku viskeraalinen tekijä. Joo, eli todellakin se on vähän niin kuin lamppu syttyy pään päällä. Eli niin kuin se, miksi mitäkin tekniikoita valitaan, on sen takia, että tehdään tämmöinen tietynlainen palpaatio. Eli ensin palpoidaan koko kehoa ja sillä selvitetään, että niin kuin mikä tässä kehossa on sillä hetkellä isoin niin kuin koko kehon toimintaan vaikuttava alue. Ja sitten paikallisesti taas palpoidaan ja sitten hyvin tarkasti selvitetään sillä sitten, että mikä on se yksittäinen rakenne, mikä siellä on liian kireä, liian löysä, niin kuin jotenkin liikkuvuus on heikentynyt tai onko siellä niin kuin hermotasolla jotain semmoista, mikä kaipaa sitten apua. Eli niin kuin se, että jos on vaikka tämä meidän esimerkki, eli se niskakipunen henkilö, niin se ei ole oletus, että kaikkien niskakipujen takana on keuhko, vaan niin kuin se, että sillä tunnustelulla, joka opetetaan siellä ihan ensimmäisellä viskeraalimanipulaation kurssilla, niin sillä selvitetään, että onko se
niska vai onko se jotain muuta. Eli se sama palpaatio pätee niin viskeraalialueella kuin kaikkialla muuallakin. Eli kaikki perustuu siihen, että mitä sieltä kehosta löytyy ja tunnustelemalla. Onko sulla ollut jotain erityisiä kertoja tai kokemuksia siitä, että milloin noista viskeraalimanipulaatiotekniikoista on ollut hyötyä tai on ollut joku onnistumisen kokemus sinulle ja tai asiakkaalle, sellainen, minkä sä voit jakaa niiden kanssa? No joo, siis voisin sanoa, että näitä onnistumisen kokemuksia tulee lähes päivittäin, eli niitä on aika paljon, mutta niin kuin tosi tyypillisiä on nämä ihan perus vatsavaivat, eli ummetus on yleensä aika niin kuin semmoinen kiitollinen hoidettava. Mä tein siitä muuten mun opinnäytetyön myös ummetuksen osteopaattisesta hoidosta, eli se yleensä helpottuu paljonkin manuaalisilla tekniikoilla. Sitten ärtyvä suoli, jossa sitten taas huomioitava että tietysti, että mitä siellä on paikallisia liikerajoitteita, mutta siinä myös niin kuin hermoston ja autonomisen hermoston tasapainon merkitys on iso. Niin kuin, että käytännössä mitä se tarkoittaa, että on ollut asiakkaita, joilla niin kuin, käy 2 kertaa viikossa kakalla, niin sitten se alkaa tulla lähes päivittäin. Niin se on niin kuin aika iso asia elämänlaatuun. Tai sitten toisinpäin, että se suolen toiminta on niin kuin, ää, ennalta arvaamatonta, että sitten yhtäkkiä saattaa tulla tosi kiire vessaan ja niin kun se alkaa rajoittaa jo elämänlaatua siinä, että ei uskalla lähteä kaupungille, kun ei tiedä, että miten se suoli yhtäkkiä päättääkin kesken kaiken tyhjentyä. Niin se, että jos se semmoinen suoli normalisoituu, niin se on myös aika iso asia. Toinen niin kuin semmoinen, mitä paljon tulee vastaan, niin on lantioalueen ongelmat, virtsanpidätysvaikeudet, lantion niin kuin semmoinen kipu tai epämukava tunne ja sitten taas niin kuin kuukautishäiriöt, niin se, että no tokikin kuukautishäiriöt voi johtua monenlaisista hormonaalisista ongelmista myös, mutta sitten joskus se on ihan tämmöinen niin kuin mekaaninen ongelma, että kohtua ympäröivät kudokset on että vähän hypertooniset, eli ylikireät, tai sitten se, että erilaisten syiden takia se niin kuin elinten kannatus on heikentynyt ja sitten ne lantion elimet alkaa vähän liikaa pusertua sinne kohti lantion pohjaa. Ja niin kuin esimerkiksi tällaisia tapauksia, että sit se johtaa vaikka virtsan karkailuun tai siihen, että tulee yhtäkkiä niin kuin hirveä pissahätä, niin tällaisissa tapauksissa perinteisesti on niin kuin suositeltu, että nyt vaan lantiopohjan jumppaa, mutta jos sieltä niin kuin tuleekin puristus myös yläpuolelta, niin se, että niin kuin kiristetään sitä alapuolta, niin ei riitä hoidoksi. Eli silloin tarvitaan todennäköisesti niin kuin sitä vähän jumppaa ja sitten sitä, että vapautetaan niiden elinten normaalia liikkuvuutta. Sitten keuhkojen alue voi vaikuttaa monella lailla just erityisesti olkapäihin ja kylkiin, niin olkapääkivut on joskus aina liittyy niin kuin keuhkojen liikkuvuuteen. Tämmöisiä ja niin kuin monesti noi on sellaisia, että ihminen on jo käynyt esimerkiksi lääkärissä ja sitten kun ei ole mitään sairautta, ei ole mitään niin kuin diagnoosia, ei ole mitään perustetta lääketieteelliselle hoidolle, niin silloin sitä ei voida niin kuin lääkärin toimesta auttaa. Niin sitten on tosi hienoa, että
tämmöisiä asiakkaita on sit pystynyt auttamaan näillä tekniikoilla. Yhdistät se esimerkiksi hierontaa? Oletko se yhdistänyt näitä tekniikoita vai onko se ihan kokonaisuudessaan oma hoitonsa? Kyllä ne yhdistyy muihin tekniikoihin, että silloin kun mä ensimmäistä kurssia kävin, niin olin hieroja ja silloin yhdistin niitä niin kuin hierontaan, että silloin kun että harjoittelin silloin tunnustelemaan ja sitten aina tein muutamia tekniikoita tarpeen mukaan. Ja sitten tokikin niin kuin nyt on tullut sitten paljon muuta ja osteopatiaa ja yhdistyy siihen, mutta yhdistyy kyllä monenlaiseen niin kuin manuaaliterapiaan. Se mainitsitkin tuossa jo vähän eri vaivoja, minkä yhteydessä se niitä viskeraalitekniikoita käytät, mutta tuleeko sulle niinku jotain tuki- ja liikuntaelinvaivoja, mitä ei ehkä tyypillisesti ajateltaisi tai lähettäisiin edes katsoakaan niitä VM-tekniikoita tai että mitä siellä viskeraalissa tapahtuu tai sisäelinten ympärillä, niin miltä voisi ottaa käyttöön? No oikeastaan silloin kun se sen oman palpaatiotutkimuksen mukaan johtuu just sieltä sisäelimistä. Eli niin kuin semmoisia tosi tyypillisiä on, että ylävatsan alueen, eli käytännössä niin kuin maksa, mahalaukku, ne, jotka on isoja elimiä suoraan siinä pallean alla, niin näiden niin kuin ongelmat heijastaa pallean ja sitten rintakehän faskioiden kautta olkapäihin, niin se, että niitä ei tyypillisesti tunnisteta. Eli siellä voi olla, että on pientä refluksia tai niin kuin kylkikipua ja sitten on se olkapääkipu ja sitten hakeudutaan vaikka hierojalle tai fysioterapeutille tai osteopaatille sen olkapään kipun takia ja ajatellaan, että toi ikävä tunne tuossa kyljessä nyt on vain jotain. Ja sitten taas toisaalta niin kuin lantion alueen ja vatsan alueen ongelmat tai alavatsan ongelmat, suoliston ongelmat heijastaa monesti alaselkään, lonkan alueelle, pakaraan, tekee joskus jopa semmoista iskiasoiretta, niin sitten helposti niin kuin hoidetaan vaan, käsitellään, hierotaan niitä lihaksia tai mobilisoidaan niveliä. Ja sitten se auttaa hetkeksi vähän, mutta se ei poista kuitenkaan sitä koko juttua. Mutta siinä niinku se taito onkin oppia tietämään, että milloin se on sieltä sisäelimistä ja milloin se on oikeasti se kireä pakaralihas, eikä mitään muuta. Kiitos Laura. Tässä oli paljon mielenkiintoista informaatiota ja vähän taas laajempaa näkemystä ja kuvaa siihen, että miten me voidaan auttaa ja tukea meidän asiakkaita. Kiitos oikein paljon sulle Katja haastattelusta. Kiitos.